pikkuhiljaa. Kaikki rupeaa kisapuistossa olemaan valmista. Ja homman nimi on kyllä tänään koko lailla selvä. Kun tässä vielä ottelun tuomaristo. Jani Luoma-aho, Jarno Heikkinen päätuomareina tänään. Juho-Pekka Inkinen ja Rasmus Alajärvi linja tuomareina, joten tällä neljikolla mennään tänään. Mutta sitä varmasti porilaisjoukkue lähtee hakemaan hyvää alkua tähän näin. Odeen syöttää keskelle, siellä on tilaa, Meskanen pääsee vauhtiin, Odeen ja sitten Odeen iskee maalin! Ja näin ne osat kääntyvät, jos viime lauantaina Ilves iski ensimmäisellä minuutilla, niin nyt se on Saipa, joka huudattaa kotiyleisöä. Ja Joonas Odeen, kyllä se taitaa olla se Heinzin ketsuppipurkki auki. Toisessa peräkkäisessä ottelussa mies nyt iskee. Aloitti maalinteon tällä kaudella viime lauantaina ja jatkaa nyt heti keskiviikkona. Saadaanko tästä sitten kuvio käyntiin ja rullaamaan? Ei saada. Vaan siellä tulee purkukiekko jälleen, mutta nyt viiva pysyy kiinni. Saipa saa pidettyä kiekon tuolla SC puolustusalueella. Ja nyt sitten näyttää jo paremmalta. Ojan takainen lähtee nopeasti laukomaan ja meneekö sinne? Kyllä menee! Ojan takainen laukoo ja Porter ei saa tuota kiekkoa kontrolliin. Ja näin 2-0. Saipa on ottanut ensimmäisen vitosen aikana kuskin paikan. Ja se on Ojan takaisellekin jo kauden 16 maali. Ja Ojan takainen on ylivoimalla tällä kaudella 5 maalia mättänyt. Ja nyt mättää sitten 6. maalin. Siitä se lähtee, eikä siellä maskia ole, mutta kainalon alta menee. Liiga auki. Siitä on paljon puhuttu viime aikoina niin pelaajien suusta kuin mediankin suusta. Ja sieltä se tulee tappeenrantalaisyleisöltäkin viestiä. Joten mielenkiintoinen tulevaisuus on Rudinille toiselle puolelle ja Essat ottaa tästä illan ensimmäisen maalin ja se oli hieno syöttö Derek Parahilta. Ja sieltä tulee Rudin, joka iskee homman 1-2. 8. maali hänelle tällä kaudella ja 15 ottelua. Mies on pelannut nyt ja siinä aikana hän on tehnyt 1 maalin, joten hänelläkin on hieman ollut ruuti märkää, mutta nyt osuu sitten Rudin. Sieltä se lähtee. Tarkka laukaus takakulmana. 41-vuotias Ville Hämäläinen. Ja vielä ehtii Ässät värkkäämään tähän erän loppuun. Vaikkapa tasoitukseen. 50 sekuntia vielä erään jäljellä. Graeber kiekossa. Piirret. Graeber. Hämeenaho on siinä keskellä. Rudin maalin takana. Toisella puolella sitten Heimo Salmi ja sitten maalin eteen tulee kiekko ja sieltä tulee ja siellä on Lenni Hämeenaho, joka iskee 3. ottelussa putkeen maalin. Ja näin tulee Ässät tasoihin vielä tässä ensimmäisen erän lopussa 2-2. Ja näin tämä Hokin kasvat, joka pelaa ensimmäistä kautta Ässissä 3 perättäisessä ottelussa nyt maali hänelle. Siihen se kiekko tulee siihen keskustaan ja hyvin mies siellä kaivaa sitä kiekkoa siellä Saipa-pelaajien keskellä. Ja ei pääse Erholtskaan tuohon kiekkoon. Ässät vaihtavat. Olo Haavera nyt olisi maalilla omia ja sieltä löytyykin ja sieltä tulee maali. Saipa iskee ja se on nuori Otto Hokkanen, joka tekee kauden avausmaalinsa. Jälleen erän alkuun sitten kotijoukkue iskee nopealla hyökkäyksellä ja Otto Hokkanen iskee siitä kauden avausmaalinsa ja liigauran toisen maalinsa. Aluettu ylivoiman peli, mikä Ässien pitää kyllä puruspeleihin saada kuntoon. McCoshen viereen. Laukaus lähtee huhtamaan vaikeuksissa. Maalin edessä on Joensuu ja kimpoilee, kun kiekko maali. Kyllä kimpoilee. Jesse Joensuu siihen maalitekijäksi todennäköisesti merkataan. Mutta se taitaa kimpoilla nyt Saipa pelaajista maaliin. Mutta kaikki lasketaan 3-3. Tuosta tuo tilanne lähtee. McCoshen levittää kiekko jää sinne elämään.
Ja ei siellä ole kuin Joensuu ja pelkkiä Saipa-pelaajia, mutta jotenkin vain tuon matenpallon laukauksen jälkeen sieltä sitten kiekko menee ja siinä on Huhtamaa ja Arola. Määrä. Dominik siihen ei tule pääsemään, sen voin luvata. Vaikka ensi kaudesta aloittaisikin ja sitten, paitsi jos nyt ihan jaakarit heittää. Mutta nyt kuitenkin Euroopassa ja S:ssä. Hämeenaho maalin eteen, Turgeon on väätämässä siellä. Kiekko jää elämään, missä kiekko on Huhtamaan varusteissa. Jälleen sieltä on Hämeenmaalta. Hämeenaho tulossa taustalta. Kiekkoa maalille. Hyvä vaihe nyt Siltä ja sitten maalin eteen aivan liian riskialttiista. Sieltä kaivetaan vielä kiekko. Sillä nyt paikka päällä tehdä maalia ja sitten on jäähy tulossa. Ohjuria tulee. Maalin ohi menee. Nyt pitää Saipan kyllä saada katko ja katkohan tulee muuten kiinni pitämistä jäähy, mutta oli ihan paikkoja siinä Sillä. Ässät nyt ja lisää pökkyä pesään. Järvinen, hieno syöttö McCausen ja nyt livahtaa McCausen. Iskee ässät ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoon. Ja voi kun se menee nyt luvattoman helposti Jere Huhtamaalle. Ja McCauseniakin, mutta tämä Järvisen syöttö on hieno, katsokaa tuota. Sen jälkeen pienestä kulmasta ja nyt kyllä nukahtaa siinä Huhtamaa aivan täysin.